Avainnauhat ovat suosittuja markkinoinnissa, messuilla ja konferensseissa. Teemme avainnauhasi toiveellisi mukaisesti, jotta saat uniikin tuotteen, joka sopii sekä budjettiisi että brändiisi. Kun suunnittelet avainnauhasi, on valittavanasi monenlaisia eri nauhoja, eri painotekniikoita sekä suurvalikoima lisäosia, kuten muovitaskuja tai erilaisia klipsejä. Jos avainnauhasi tulevat lasten käyttöön tai niitä käytetään koneiden lähellä, suosittelemme, että valitset turvallisuuslukon avainnauhan niskaosaan. Pystymme tekemään kostumoituja avainnauhoja nopealla aikataululla, mutta jos tarvitset avainnauhasi päivän tai parin varoitusajalla, voit myös tilata ilman logoa olevia perusavainnauhoja, joita meillä on aina varastossa.